aiheesta. Se on muuten suurlevan kapteeni täällä ja pitkästä aikaa tämmönen sikariharrastukseen liittyvä video. Ja tässä on joitain vastauksia joihinkin kysymyksiin. Ja aloitetaan sellaisesta aiheesta, kun jotkut aika useinkin kyseenalaistaa sikarin polttamiseen liittyvän asian, nimittäin henkeen vetämisen. Ja sillähän todennäköisesti tarkoitetaan sitä, että kun esimerkiksi minä kun otan sikarin ja imen sitä, niin otan vaan suuhun sen savun ja puhallan sen suusta suoraan pois. Joskus myös nenän kautta, että miksen keuhkoihin asti eli henkeen. Että tämä mun tapa on ehdottomasti väärä tapa. No, sitten on tietysti näitä, jotka sanoo, että sikaria kuuluu imeä vain ja ainoastaan suuhun, ei yhtään henkeä. Sitten on näitä, jotka sanoo, että sitä pitäisi ottaa siihen vähän niin kuin puoliväliin tai vähän henkeä tai jotain. Ja tästä on aika usein kiistelty ja kyseltykin, että mikä on oikea ratkaisu tähän asiaan. Siihen on vain yksi ainut oikea tapa. Ja se on juuri se, millä kukakin itse haluaa toteuttaa tämän sikarin polttorituaalia. Eli ei ole oikeasti mitään oikeaa tapaa. Syitä kyllä on, miksi jotkut tekee jotenkin. Ja todennäköisimmin tähän vaikuttaa savukkeiden poltto. Tupakkahan on aina tupakkaa, on se sitten silputtuna paperikäärössä, eli savukkeena myyty, tai sitten tämmöinen aito kunnollinen sikari. Tai jotakin siltä väliltä pikkusikareita. Ja mitä nyt ikinä piipputupakkakin on tupakkaa. No, lähtökohtaisesti syy, minkä takia jotakin tupakkatuotetta tai nikotiinia sisältävää valmistetta imetään keuhkoihin saakka, on se, että se nikotiini totta kai imeytyy keuhkojen kautta paljon tehokkaammin elimistöön. Ja nikotiinihan on just se, joka saa sen olon aikaiseksi, minkä monet haluaa, kun polttaa savukkeita. Sikari sen sijaan on ainakin mulle ja useimmille muillekin sikarin polttajille nautintoaine, josta se nautinto saadaan lähinnä maun takia. Kyllähän totta kai savukkeissakin on varmasti eri makuja, vaikka olisi vähän vastaavan tyylistä tavaraa kyseessä. Mutta ne ei ole kuitenkaan maun tähden poltettavaksi, vaan just sen takia, että sitä nikotiinia sieltä saadaan. Sikareissahan on, tämä on yksi kysymys kanssa, että onko sikareissa nikotiinia, totta kai on. Kuin paljon, paljon. Riippuu tietysti vähän, mutta onhan näissä paljon suuremmat pitoisuudet kaikkea kuin savukkeissa. Mutta sitten täytyy myös muistaa se, että sikari, siis nyt puhutaan oikeasta kunnollisesta sikarista, eikä mistä halvasta teollisuussikarista, niin näähän on kuitenkin 100% natural luonnon tuotetta. Näihin ei ole lisätty mitään kemikaalia, toisin kuin savukkeisiin sen säilymisen takia. Ja varmasti jotain aromiaineitakin on joissain, niitähän nyt yritetään kieltää, niin kuin mentolit ja nämä muut napsujutskat. Mutta sikarissa vaikka on paljon nikotiiniakin, niin kyllä se imeytyy elimistöön, verenkiertoon jo suun kautta tai varsinkin nenän kautta. Ja kyllä sen huomaa, kun on vahva sikari, niin kyllä siitä tulee mukava olo, vaikkei sitä edes suussa kovin kauan pyörittele sitä savua. Mutta jos se sikari kestää vaikka pari tuntiakin, niin siinä kohtaa ei ole mitään järkeä mun mielestä vetää henkeä, johon on pakko vaan ja vain nostaa saa sit nikotiiniin, niin sitten varmaan kannattaa savukkeita poltella. Mutta jokainen tehkö just niin kuin parhaaksi näkee sen. Kuitenkin sikarit on hyvän makuisia, mulla on se makuaisti vain suussa, kielessä. Sieltä saa irti sen, mitä mä tästä haluan. Eli vastaus on, kuten jo sanoin, niin tehkää ihan niin kuin huvittaa, mutta se ei ole missään nimessä väärin, jos ei sitä vedä henkeä. No, tietysti joitain tapauksia on, että jotkut, no varmaan koskee vähän nuorempaa ikäluokkaa, niin kovat jätkät, kun aloittelee tuon tupakoinnin, niin siitä ei ole rohjeta ottaa kuin poskisavuja, niin se on ihan yhtä tyhjän kanssa. Että ei varmaan kannata yrittääkään, eikä missään tapauksessa muutenkaan niin nuorena. Eikä tupakointia kannata aloittaa muutenkaan. Lakihan näkee tietenkin sikarin polto ja tupakoinnin samana asiana. Mutta mun mielestä totuus on toinen. Tietysti periaatteessa sama asiahan se on, mutta eihän nyt kukaan polta askillista sikareita päivässä siksi, koska on pakko. Tämä on nautintoaine, tämä on mukava. Ja
Sitten toisaalta päästään siihen, että minkä takia sikareita pitäisi polttaa. No ei tietenkään minkään takia, jos ei halua. On olemassa tällainen kirja, legendaariset Havana-sikarit, mistä me voisin pari kohtaa ottaa. Ja ainakin mulla on yksi sellainen syy, miksi me poltan sikaria, vaikka nyt videoitakin teen. Niin tässäkin, kun istuskelen, tämä on todella mukava hetki, kiva tässä istua ja kaiken rauhassa. Vähän niin kuin unohtaa kaiken muun elämän ympäri, että keskittyä tähän hyvään sikariin ja oheistoimintaan. Mulla on tässä tietokone, katselen sieltä taas netistä jotakin ohjelmia. Ja täällä on nyt sellainen sana kuin smoke, smoke. Ja tämän kirjan mukaan se merkitsee enemmän kuin tupakan savua, koska siihen sisältyy myös tupakan polton tuomaa nautintoa. Ja tupakka tarkoittaa tässä sitä tupakkaa, josta on kääritty tämä sikari, ei esimerkiksi vaan savuketta. Ja käsite tupakkaelämys voi olla myös hieman lähempänä totuutta, kun mietitään sanaa smoke. Nimittäin monille sikarin ystäville on todellinen elämys, kun he sytyttävät illan hiljaisina tunteina, tai mun mielestä milloin tahansa, kun sopiva hetki, sikarinsa ja miettivät kaikessa rauhassa päivän tapahtumia tai vaikka pidemmänkin ajan tapahtumia. Sikari vaatii nimittäin suurta huomiota, jotta sen voi todella kokea. Tämä on aivan totta mun mielestä. Siihen tarvitaan kaikkia aisteja, se on myös totta. Ja sen takia sana smoke merkitsee paljon, paljon enemmän kuin pelkkää sikarin polttamista. Tietysti on muitakin asioita. Ja yksi, minkä tästä kirjasta aikanaan luin myös, on hauska sitaatti jostakin. Varmaan veikkaisi 1800-luvun lopulta, 1900-luvun alussa naisista. Minkä takia naiset laittaa tusinan verran itseensä kaikenlaisia kummalliselta haisevia hajusteita ja parfyymejä, ja kuitenkin valittaa laadukkaan sikarin tuoksusta? Se on hyvä kysymys. Ja varmaan pätee myös nykypäivänäkin joihinkin asioihin, mutta tässä on myös hyvä tästä sikarin poltosta ja ihmisten välisistä asioista. Sen voi nimittäin sanoa vaikkapa näin, että sikari on pelkkä sikari, ellei siihen kiinnitä asianmukaista huomiota. Ihan niin kuin nainen tai mieskin on vain muiden kaltainen, ellei ole valmis tutustumaan häneen lähemmin. Ja just sen takia sikarin poltosta kannattaa tehdä ainutlaatuinen elämys. Ja onhan meitä harrastajia ja sikarinpolttajia joka lähtöä. Sitten on niitä, jotka polttaa sen sikarin, koska se on hienoa ja se on coolia. Silloin ei ole mitään väliä. Se voi olla vaikka R:ltä Hofnarin Half Corona. Mutta jos oikeasti yhtään viittii paneutua tähän hommaan ja sytyttää kun laadukkaan hyvän sikarin, niin kyllähän se kannattaa sytyttää ajatuksella ja vailla kiirettä. Ja ajatellaan vaikka sitä, että tämäkin sikari, mikä mulla on nyt kädessä, Hoyo de Monterreyn Epicurean Special. Se, että joku on sen siemenen laittanut maahan ja lopulta tästä on kääritty valmis tuote, pakattu ja joitain väyliä pitkin se on tullut mulle tänne kylmään Pohjolaan Suomeen. Niin siinä on pitkälle 100 eri vaihetta ja varmasti 10 käsipareja, mitkä on tehnyt tätä työtä tämän yhden ainoan sikarin takia. Toisin kuin esimerkiksi vaikka savukkeet. Kone tekee 1 000 000 tunnissa suunnilleen. Siinä on muutamia ajatuksia sikarin poltosta ja miksi poltan sikaria. Sitten tietysti voisi ehkä sanoa sanasen sikareiden terveysvaikutuksistakin. Faktahan on varmasti se, että kaikki savu on ihmiselle hengitettynä myrkyllistä, ja vaikka mie en itse sikaria poltakaan henkeen, niin kuten jo aiemmin mainitsin, niin tässäkin huoneessa vaikka ilmanvaihto toimii, niin poltan sikaria ja sitä savua jää silti aina vähäksi aikaa tänne, niin hengitänhän meitä ilmaa kuitenkin. Tietysti se on vähän matalempi se pitoisuus kuin että laskisi suoraan henkoseen tosta. Mutta se on vähän eri asia kuin vetäisi askin röökiä päivässä. Ei ole varmaan mitään terveellistä harrastusta, mutta tästä kyseisestä kirjasta olen muun muassa sen verran oppinut, että sikarin terveysvaikutuksiin liittyen nimenomaan, niin se parantaa kokonaisuudessaan ehkä mahdollisesti vähän elämänlaatua.
nyt täytyy kyllä sanoa, että en muista, oliko se tästä kirjasta vai mistään mä en lukenut, mutta siis nyt jos ajatellaan sitä, että miksi joku polttaa savukkeita. Siihen voi olla moni eri syitä, mutta yksi yleisimpiä on se, että on hirveä stressi ja ahdistus, ottaa suoraan sanottuna, töissä on painetta tai jotain, ja pakko päästä imeen se rööki, vaikka olisi 20 pakkasta, ja imeen se on tosi cooli ja hienoa, ja ai että kun tekee hyvää. Silloin elämä on vähän huonolaatuista mun mielestä, kun se ajautuu tuohon tilanteeseen, mutta sen sijaan sikari. Se on niin mukava istuskella rauhassa ja imasta sieltä hyvät savut, ja tämä on niin pitkä video ja pitkä veteinen näköjään mun sammutaja sikaarikin. Siihen voi antaa lisää tulta. Tämä meinaan ei ole tosiaan mitään kiireistämisten hommaa. Jos sulla ei ole aikaa polttaa sikaria, älä polta sitä. Se menee hukkaan. Sikari on kuitenkin käsityön tulos yleensä. Tähän nyt tietysti ei, sikareitakin on niin moneen lähtöön, on jotain Candlelightin 48 senttiä maksavia koronasikareita, jotka kone tekee ja siinä on paperipäällystetty ja muuta. Niin nyt kuitenkin kyse on tällaisesta aidoista oikeasta käsinkäärityistä, tai vaikka puolittain konekäärityistäkin, mutta aitoa tupakkaa pelkästään sisältävistä. Niin. Tämä lepposan henkilön hommaa. Ja väittäisin, että askin röökiä päivässä polttava henkilö altistuu enemmän tupakansavun haitoille kuin meikäläinen. Ja multa monta kertaa kysytään, että kuinka paljon me vedän sikaria, kuinka paljon me ryyppään siinä. Mullahan on tosi huonolla mallilla oma terveydentila, kun me aina poltan sikaria ja aina ryyppään. Niin se ei nyt ihan ole tälle. Ja tietysti näiltä videoilta saa joskus ehkä sellaisen kuvan, mutta esimerkiksi nyt tällä hetkellä on melkein 3 viikkoa ottanut pisaraakaan alkoholia. Yleensäkään en ota kuin viikonloppuisin sikarin kanssa ja aika maltillisesti. Tarkoittaa muutaman lonkeron. Sen lisäksi, jos Riken kanssa ryypätään, niin sitten voi mennä vähän enemmänkin, mutta ei ole kyllä koskaan mulle tullut hankaluuksia alkoholin takia. Sikariin menee kans aika vähän. Yleensä arkiviikolla ei ollenkaan. Nyt olisi hyvä mahdollisuus poltella arki-iltanakin, kun ei tarvitse lämmittää tuota liiteriä. Tietysti kesällä, kun siis voidaan sisällä poltella, mutta kesällä voi tietysti grillille mennä, mutta usein työpäivän jälkeen ei jaksa ja on niin väsynyt, eikä se menee vaan hukkaan se sikari siinä, niin ei sitä oikein jaksa. Et viikonloppuisin saattaa mennä pari. Täytyy kyllä nyt sanoa, että tämä sikari on mulle tänään 3. sikari tänä viikonloppuna, eli joka päivä perjantain poltin Kohipasiklo 1, eilen lauantaina palo Kauammo Amazon Basin, ja nyt tänään tämä Hoyle Monterey, tästäkin on testivideo nyt tuossa. Ja sillä lailla, eihän tässä nyt sen kummempaa. Kysykää ihmeessä, jos on jotain kysyttävää, ja harrastelkaa sikareita, jos sen osaa tehdä oikein harrastuksen tai polttamisen, niin elämänlaatu kaiken kaikkiaan paranee. Kun on hyvä mieli, hyvä fiilis, ihmisen on hyvä olla. Tämä on miellyttävä nautinto. Jos se vaan palaisi ja sammutaan, mutta paneudutaan siihen vähän myöhemmin. Se on sunnuntai-ilta tässä käsillä ja kohta täytyy lähteä nukkumaan aamulla taas töihin, niin eipä tässä sen kummempaa. Jos tekee mieli harrastella sikareita, niin kannattaa se aloittaa muutaman sikarin hankinnalla ja myös tällaisen kirjan. Ei nyt välttämättä tätä, tämä nyt ei ole mikään tämän kirjan mainos. Saanut tästä paljon kyllä irti, mutta tämä on 2007 vuonna käännetty suomeksi. Tässä on vähän vanhaa tietoa jo eri malleista, mutta silti paljon ajankohtaistakin tavaraa ja paljon havanalaisten sikareiden historiasta. Tietysti sikareita tuotetaan muissakin maissa, niin kannattaa niistäkin etsiä tietoa. Kuubalainen sikari ei kuitenkaan ole se ainoa oikea sikari, vaikka monet onkin sitä mieltä. Ja tietysti sitten kun on sikareita, niin kannattaa hommata humidooria. Niistä onkin asiaa ja täytyy vielä tehdä lisää sitä, mutta kiitos kun katselit tämän videon. Toivottavasti tämä herättää keskustelua ja kysymyksiä. Kysykää pois ja keep smoking.